pitkä aikaa tehnyt semmoista höpöttely Get Ready With Me-videota, joten tämä tulee nyt olemaan semmonen. Mä tuun taas merkkana kaikki tuotteet tohon kuvatekstiin. Mulla on tosi usein semmonen olo, että mä haluaisin kuvata tällaisia höpöttelyvideoja, mutta jostain syystä mä en vaan kuvaa. Ja mä en itekään täysin tiedä sitä syytä, minkä takia. Ehkä mulla tulee tosi usein vaan semmonen fiilis, että ihmiset ei jaksa kuunnella mun höpötystä, mikä on silleen aika ironista, koska yksi mun lemppari asioista tässä koko maailmasta on siis puhua. Tai se on mun suosikki semmonen ajanvietto kanssa, että mä voisin oikeasti vaan puhua koko ajan mun miehen kanssa, mä voisin puhua koko ajan vaan niin kuin mun kavereiden kanssa, ja joo. Mutta mitä mulle kuuluu? Nyt mä oon ollut tosiaan takaisin töissä vähän yli kuukauden. Sille ehkä yleisellä tasolla kuulumisia, niin jos mä oon ihan rehellinen, niin ei ehkä ihan hirveän hyvää. Siis ironisesti samaan aikaan joo, tosi hyvää, ja sit samaan aikaan ei hyvää, koska siis mun elämässä on todella moni asia todella hyvin ja sille ei mitään valittamista. Mutta sitten tää on tätä elämää, että sit heti kun yksi asia elämästä ei ole niin hyvin, niin sit se tuntuu, että se vaikuttaa ihan kaikkeen. Että se ympäröi kaiken sen hyvänkin, mikä on mun mielestä tosi inhottava juttu. Ennen kuin mä lähden avaamaan tätä yhtään enempää, että miksi mulla ei kuulu ehkä niin hyvää, niin mä haluan vaan ehkä selventää sen verran, että mulle asioiden jakaminen ja asioista puhuminen on mulle tosi iso terapian muoto. Mä tiedän, että mä oon saanut siis elämäni aikaan tosi paljon kommentteja mun kavereilta, mun läheisiltä, että jos mä oon jakanut jotain vähän ehkä herkempiä aiheita somessa, niin sit mulla on silleen, että miksi sä jaat ton? Esimerkiksi silloin, kun mä jaoin noista mun ADHD-jutuista täällä, niin mun äiti oli silleen semipaniikissa, että älä jää tollasia, koska mitä jos vaikka sun tuleva työnantaja näkee ja ne ei halua niinku palkata sua, koska sulla on, niinku tiedättekö te, tällaisia kommentteja. Niin ehkä senkin takia mulla on muodostunut tämmönen mielikuva, että mä en halua ihan hirveästi höpötellä täällä näin, koska mä oon saanut elämässäni tällaisia kommentteja. Mutta ehkä nyt mä laitan itseni ja omat tuntemukset ja haluni edelle. Haluni. Ja mä puhun niistä asioista, mistä mä haluan puhua. Mä oon ymmärtänyt myös tälleen vanhemmiten, että me ollaan kaikki, tai siis ainahan mä olen tiennyt, että kaikki ovat erilaisia. Niin se, että jos mun kaveri tai perhe ei ymmärrä, että miksi mä haluan jakaa asioita somessa, niin se ei juurikaan kosketa mua, koska mä tiedän, minkä takia mä haluan. Ja you know. Siis miksi mulle ei kuulu ehkä juuri tällä hetkellä ihan niin hyvää on, että mä kävin tossa, no kohta sit on jo 2 viikkoa aikaa, niin mä kävin gynekologilla. Mä itse asiassa en käynyt ollenkaan viime vuonna, että mä oon käynyt viimeksi 2 vuotta sitten. Ja sitten siinä tuli ehkä vähän puheeksi tällaisia lapsiin liittyviä asioita, josta se gynekologi oli vaan, että no et katsotaan niinku sun paikat. Ja sitten me katsottiin ja mä en oikeasti eihän ketään koskaan odota niinku huonoja uutisia, mutta ja sitten me katsottiin siinä mun paikkoja, tai hän katsoi. Sitten hän on silleen, että onko sulle PCOS tuttu? Ja mulla alkoi heti olemaan silleen, että mä niinku heti vähän menin silleen shokkitilaan, koska mä vaan muistan ajatelleeni, että PCOS ei ole hyvä asia. Se ei ole hyvä asia. Lyhyesti, mitä se tarkoittaa, on siis monirakkulainen oireyhtymä munasarjoissa. Ja siihen vaikuttaa, oireet on erilaisia eri ihmisillä. Yleisimpiä on mulla itsellä, tai mitkä ehkä koskee muhun. Tällä hetkellä te voitte googlettaa PCOS. Mulla se kohdistuu siihen, että kuukautiskierrot ovat siis erittäin epäsäännölliset. Mulla on aina ollut epäsäännölliset. Ja mä käyn siis vuosittain aina tarkastuksessa gynekologilla, mutta niin kuin mä sanoin, viime vuosi oli jäänyt välistä. Ja 2 vuotta sitten näitä ei ollut tullut esiin, eli se on nyt vasta niin kuin puhjennut. Ja tätä voi tapahtua. Ja please, älkää pelästykö tässä näin. Ja siis PCOS on todella yleinen, mikä en mä tiedä, lohduttaako se vai ei, koska samaan aikaan surullista, että koskettaa niin monta naista. Mutta sitten taas ehkä vähän semmoinen olo, että okei, no mä en ole yksin tämän asian kanssa. Ja en mä tiedä. Samalla tavalla se lohduttaa ja sitten samaan aikaan se surettaa tosi paljon, koska musta tuntuu, että ihmisinäkin me on sellaisia, että kun meille tapahtuu jotain, niin me otetaan se totta kai tosi henkilökohtaisesti, koska se on mulle, mitä tapahtuu. Mutta sen takia mun mielestä näistä asioista on niin tärkeä puhua, koska ihan sama, mulla on siis itsellä 4 sairautta, niin kuin pysyvää sellaista, mistä mä en halua puhua. Tai jos mä haluan puhua niin kuin tästä, niin sit mä puhun, you know. Mä päätän siitä, että milloin mä puhun ja milloin en. Niin tiedättekö te, että mä oon niin kuin kokenut näitä juttuja aikaisemminkin. Ja sitten siinä on ehkä just tämä, ai niin muuten nyt mä aloitan tekemään mun silmämeikkiä, niin mä teen tällä jonkun luukin, en tiedä mitä, let's just roll with it. Totta kai nämä kaikki asiat tuntuu tosi henkilökohtaisilta, mutta sen takia ehkä yksikin syy, miksi mä haluan puhua tästä ja tykkään puhua asioista on, koska mulle tulee, jos mä puhun
milloinkaan vähän herkemmistä aiheista, niin mulle tulee aina ihmisiä kertomaan omia kokemuksiaan ja jakamaan omia tarinoitaan, ja se on mulle tosi tärkeää. Ei sille, että mä koskaan odotan tai pyydän, että ketään tulisi puhumaan, mutta niitä aina tulee, ja siitä tulee itsellekin semmonen olo, ja sit mä aina kuulen sitä, että heillekin tulee semmonen olo, kun mä oon niistä puhunut, että hei, että mä en oo yksin tämän asian kanssa, että totta kai siihen ehkä vähän uppoutuu, ja silleen, kun ottaa sen niin henkilökohtaisesti, että mulle tapahtuu tämä, tämä on niinku mun ongelma, ketä muu ei koe tätä, mutta faktahan ei ole se, vaan tämäkin PCOS, niin mä tiedän, että tää on todella yleinen sairaus. Ja mä oon ehkä vähän vältellyt tän asian miettimistä nyt nää 2 viikkoa, koska mulla on ollut myös siis tosi kiire töissä, mulla on ollut paljon näitä somejuttuja, niin ne on ollut hyvällä ja huonolla tavalla samaan aikaan todella harhauttava tekijä. Niin joo, mä en oo ehtinyt ihan käsittelemään sitä koko asiaa, mutta tosiaan se myös vaikuttaa lapsettomuuteen, mikä oli ehkä tämmönen, minkä takia tämä koko aihe tulikin puheeksi, miksi me sitä alettiin tutkia sitä siellä gynekologialla, niin sitten se selitti just näitä asioita. Ja siis se ei tarkoita sitä, etteikö me koskaan saatais lapsia, mutta sanotaan näin, että yksi lapsi on todennäköinen, mutta sitä on vaikeampaa saada kuin normaalisti. Mulla ehkä pääpaino on tossa, ja sitten myös se, että mulla on tosi epäsäännölliset se mun kierto, ja sitten tää, että mulla ne on selkeästi ne painavimmat asiat tässä kohtaa, ja siis totta kai ton PCOS mukana tulee myös iän myötä erilaisia komplikaatioja, ja sit voi tulla raskauden aikaan, niin kun on suurempi riski joihinkin komplikaatioihin ja tällaisia. Totta kai se on siis tosi shokeraava ja iso uutinen kaiken kaikkiaan, joten en mä tiedä, ehkä tää hetki, kun mä nyt teille puhun tästä näin, on se mun tapa nyt katsoa tätä uutista face to face ja ehkä kohdata se, miksi musta tulee emotional. Se on ehkä se syy, miksi mulle ei kuulu tällä hetkellä niin hyvää. Tästä videosta tulee muuten 2-osainen, koska nyt on mennyt jo 8 minuuttia, niin mä tiedän jo, että mä en tule ehtiä tekemään tässä kaikkea ja puhua kaikesta, mistä mä ehkä haluaisin. Ja toi on ehkä se syy nyt, että miksi ei kuulu niin hyvää ja on ehkä vähän semmoisessa herkässä mielentilassa, mutta niin kuin mä sanoin, niin mun elämässä on niin paljon kaikkea hyvää ja moni asia on paremmin nyt kuin mitä oli niin kuin muutama kuukausi sitten, mutta tää on elämä, siis näitä hyviä juttuja tulee ja menee ja se vaihtelee, että ei ole koskaan sitä tasasta niin paljon kuin mä haluaisinkin, että elämä olisi koko ajan vaan kivaa, hyvää ja ei ole huolia, niin se ei tule tapahtumaan. Mä otan itse asiassa varmaan tätä tähän mun luomelle. Oh my god, onpa upea. Okei, okay, I am obsessed. Onneksi on meikki. Tästä tulee aina niin paljon parempi mieli. Me ollaan tosiaan tänään menossa Viidarin vanhemmille. Heillä on rapujuhlat heidän kotona, niin ne alkaa 3:00, kello on nyt 1:15. Mitäs muuta elämään? Tää on just vähän silleen, että kun te kumminkin näette kaikista tollasista My Day-videoista sitä mun arkea, mutta mä tiedän, että niissä mä en ehdi juurikaan niin kun kertomaan mitään muuta kuin se, mitä niillä videoilla on tapahtunut, niin musta tuntuu, että tämmönen pieni life update on ihan kohdillaan. Mä teen nyt tässä kohtaa silleen, että mä aloitan part 2 kuvaamisen, koska mun loppuu aika, joten se on tulossa tämän jälkeen.